Jatketaan tehtävän palkista ja avataan resurssin hallinta. Käytä aina OneDrivea, mutta tällä kertaa käytän tätä tiedostot-kansiota. Tiedostoja kannattaa lajitella ja järjestää niin, että tietyn tyyppiselle tiedostoille luodaan oma kansio. Tällä tavalla löydät tiedostosi paljon helpommin. Uuden kansion luot joko näin, että oikea klikkaat ja valitse uusi kansio, tai täällä löytyy kuvake sitä varten. Jos haluat lajitella kansiosi aakkosjärjestyksessä, käytä aina vuosi, kuukausi, päivämäärä tiedoston tai kansion nimessä. Tämä sen takia, että aakkosjärjestyksessä kansiot ja tiedostot järjestetään ensimmäisten merkkien perusteella. Luon toisen. Ja jos haluan siirtää tiedostoni kansioon, osoitan nuolella tiedostoa, pidän vasenta hiirinäppäintä painettuna ja raahaan sen kansioon. Näen aputekstistä, että se siirretään kohteeseen 2018 tiedostot. Jos haluan valita useamman, pidän Shift-näppäintä pohjassa ja napsautan useampaa samanaikaisesti. Ja napsautan useampaa tiedostoa ja raahaan ne toiseen kansioon. Menen kansioon ja näen, että tiedostot ovat siellä. Näen tästä, missä kansiossa olen tällä hetkellä. Ja voin siirtyä kansiosta taaksepäin tämän avulla. Nämä tiedostot ja kansiot ovat nyt lajiteltu päivämäärän mukaan, ja kun napsautan otsikkoa sarakkeessa, niin vaihdetaan tällä tavalla järjestystä. Napsautan nimeä, ja taas järjestetään tämän nimen ja tässä tapauksessa vuosien perusteella. Voin järjestellä monella eri tavalla. Oikea-klikkauksella saan esiin uusia sarakkeita ja näiden perusteella voin taas kerran järjestää eri tavalla.